Tervetuloa seuraamaan Upseeripodia. Aiheena on maanpuolustus. Onhan se meille kaikille suomalaisille tärkeää, että Suomen turvallisuudesta pidetään huolta. Ja tästä aiheesta keskustelevat kansanedustaja, eduskunnan puolustusvaliokunnan puheenjohtaja Heikki Autto sekä Upseeriliiton puheenjohtaja Ville Viita. Puolustuspolitiikan suuntaa määrittelee valtioneuvoston puolustusselonteko ja puolustusvaliokunnan rooli on siinä ohjata sitä omalla mietinnöllään. Miksi nämä kaksi asiakirjaa on tärkeitä? Kiitos paljon kutsusta keskustelemaan näin tärkeästä teemasta tänne Upseeripodiin. Suomessa tietysti valta kuuluu kansalle ja meillä on myös sillä tavalla hieno tilanne Suomessa, että kansa on erittäin maanpuolustushenkistä eurooppalaisittain ja maailmanlaajuisestikin, niin suomalaisilla on vahva maanpuolustustahto ja siksi tietysti kansa valitsemiensa edustajien välityksellä niin ohjaa Suomen puolustuksen keskeisiä ratkaisuja ja siihen tämä puolustusselonteko ja eduskunnan siitä antama mietintö ovat sitten ne oikeat työkalut. No teidän mietinnössä, valiokunnan mietinnössä kannetaan huolta puolustusvoimien henkilöstön jaksamisesta. Ville, minkälaista ääntä sieltä kentältä kuuluu? No kyllä varmaan semmoista ääntä, että eihän tilanne ole turvallisuuden osalta yhtään helpottanut, jos ajatellaan sitä, että mikä on kansainvälinen palvelus ja turvallisuustilanne lähialueella ja jos ajatellaan vaikka sotaharjoituksia ja meripalvelua ja sitten NATO-rauhanajan tehtäviä ja muuta. Eli tavallaan sitä haastetta tulee koko ajan lisää ja tämä aiheuttaa varmaan sitä työssä jaksamisten painetta ja mun mielestä hirveän hyvä, että myöskin tästä ollaan keskusteltu politiikan kanssa, valiokunnan kanssa paljonkin ja keskustellaan nyt myöskin työnantajapuolen kanssa ja katsotaan sitä, että tavallaan mitä voitaisiin tehdä niille asioille. No mitä voitaisiin tehdä? Miten eduskunnassa ja valiokunnassa huolehditaan siitä, että henkilökunta ja henkilöstö jaksaa? No pääpainohan nyt selonteonkin mukaan on siinä, että saadaan rekrytoitua uusia sotilaita. Ja jos miettii sitä, kuinka huipputason ammattilaisia suomalaiset sotilaat ovat, niin Suomi on maailmalla tunnettu siitä, että todella nyt muutamien lainsäädäntömuutosten kautta niin pystymme reservimme koon kasvattamaan 1 miljoonaan koulutettuun taistelijaan. Ja se, että alle 10 000 ammattisotilasta huolehtii siitä, että meillä pystytään järjestämään tämä koko ikäluokkaa koskevan asepalveluksen ja vapaaehtoisten naisten kouluttaminen ja toisaalta reservin kertauttaminen samalla, kun ylläpidämme tässä erittäin vaikeassa geopoliittisessa tilanteessa valmiutta, otamme kaiken aikaa käyttöön uusia asejärjestelmiä, joihin nyt joudutaan isosti panostamaan Suomen puolustuskyvyn varmistamiseksi ja vielä kaiken tämän lisäksi niin NATO-jäsenyyden velvoitteita toimeenpannaan, niin kyllä suomalainen ammattisotilas todella venyy tällä hetkellä, mutta tekee kyllä myös todella hienoa työtä. Ja siis siksi selonteossa on linjattu, että nyt kuluvan vaalikauden aikana ja seuraavalla vaalikaudella niin jo edellisessä selonteossa päätetyn 500 sotilaan lisäyksen lisäksi tarvitaan 1500 sotilasta lisää, jotta kaikista näistä velvoitteista suoriudutaan. Mutta totta kai samalla painotamme myös sitä, että niiden työehtojen tulee olla kunnossa, mutta niissä emme toki lähde sitten työmarkkinaosapuoleksi. No miltä, Ville, tämä 1500 lisää sotilasta, miltä se kuulostaa? Onko se riittävä? Tekisi mieli sanoa, että hyvä alku. Joo, on hirveän hyvää työtä on tehty sen eteen, koska mä muistan, aloitin 2018 puheenjohtaja ja tuotiin esille tätä, että me tarvitaan lisää henkilöstöä. Nyt ollaan niin kuin tavallaan se huomioitu, se tarve, mutta tietenkin se, mitä puhutaan myöskin niin kuin johdon kanssa siitä, että mikä on määrä, laatu ja suuntautuminen. Eli nythän tämä tilanne elää koko ajan myöskin sitten Euroopassa lähialueilla ja muuta tavalla, niin kuin, että mitä me tarvitaan. Niin, tämä on varmaan hyvä semmoinen tavoite, mutta sitten että nämä lähivuodet näyttää, että kuinka paljon upseereita ja kuinka paljon kaikkia muita henkilöstöryhmiä. Mutta ehkä meidän se, mitä me ollaan puhuttu, että me tarvitaan kaikkia henkilöstöryhmiä puolustusvoimiin, niin me ei puhuta pelkästään upseereiden puolesta. Mutta silloin kun puhutaan upseereiden puolesta, niin varmaan puhutaankin myös koulutuksesta. Ilman muuta me puhutaan koulutuksesta ja mun mielestä siinä valiokunnan mietinnössä on myöskin otettu tähän kantaa, että tavallaan voitaisiin kouluttaa enemmän
myöskin upseereita, että se on niin kuin hyvä lähtökohta ja toki sitten myöskin koulutuksesta siinä mielessä, että reilu 10 vuotta, niin sitten olet niin sanotusti NATO-kelpoinen ja ehkä maisterit vähän aikaisemmin, eli tavallaan heitä ei tule ihan heti sinne, mitä tarvitaan tällä hetkellä. Eli sen takia tämä pitää olla semmoista pitkäjänteistä myöskin tämä kehittäminen. Sen takia mä sanon, että määrä, laatu ja suuntautuminen. Ja vähintään yhtä tärkeintä on se, että nykyinen henkilöstö pysyy tehtävissään ja siinä oikeastaan avainasemassa on palautuminen työstä ja sotaharjoituksiahan esimerkiksi on nyt NATO-jäsenyyden myötä myöskin paljon lisätty. No, miten huolehditaan, että henkilöstö voi hyvin palautua ja miten sitä valiokunnassa voidaan valvoa? No valiokunta on todella tähän kiinnittänyt huomiota ja näissä kuulemisissa, joita meillä voi sanoa ennätyslaajasti oli nyt juuri tähän selontekoon, joka oli NATO-ajan ensimmäinen, niin käytiin ja huolellisesti perehdyttiin kaikkiin näkökulmiin, niin niissä tosiaan tuotiin esiin se, että se realistinen henkilöstön lisäyspotentiaali on noin 250 vuosittain, mutta valiokuntakin, aivan kuten puheenjohtaja tässä oikein mainitsi, niin kirjasi sen, että totta kai jos avautuu mahdollisuuksia, niin vielä nopeammin pyrittäisiin tietysti rekrytointia edistämään, mutta Suomi on pieni maa, meillä on voi sanoa tässä ajassa jo pulaa osaavista, motivoituneista ihmisistä ja sillä tavalla puolustushallinto tässä kamppailee monen muun alan kanssa sitten siitä, että lahjakkaita nuoria saadaan sitten alalle uusina tekijöinä rekrytoitua ja siksi näen kyllä juuri niin, että on tärkeää siihen työssä jaksamiseen, työn tekemisen puitteisiin panostaa ja varmasti niin kuin siinä myös ne työn fyysiset puitteet ovat hirveän tärkeät, mutta uskon myös, että nyt kun saadaan uusia asejärjestelmiä myös maavoimien osalta, jotka ovat sitten kuitenkin se kaikkein lukuisimman joukon työskentelyympäristö, niin toisaalta sitä työmotivaatiota kyllä sieltä ja kyllähän suomalainen sotilas on aina sen ymmärtänyt, että kuinka merkityksellistä työtä tehdään, mutta siis huolehditaan siitä, että puitteet ovat asianmukaisessa kunnossa ja vaikka tosiaan se työnantaja on tietysti puolustusvoimat ja siellä puolustushallinnossa käydään nämä käytännön kysymyksiin liittyvät neuvottelut, niin kyllä puolustusvaliokunta osaltaan sitten huolehtii siitä, että se poliittinen tahtotila on olemassa, että työn tekemisen puitteet suomalaisille sotilaille ovat kunnossa. Onko tämä lupaus? No kyllä, sitä voi sellaisena pitää ja kyllä tämä aika on sellainen, että kaikki ne päätökset, joita valtionjohto ja eduskunta ovat tehneet, niin varmasti sen osoittavat, että Suomen puolustuksesta pidetään huolta. Ville, tälläkö tavalla onnistuu se, että sotilaat pysyvät hyväkuntoisina ja turvaavat Suomen puolustuksen? No mun mielestä oli hyvä puheenvuoro valiokunnan puheenjohtajat, kiitos Heikki, ja ehkä niin kuin voisin tuoda semmoista kantaa, mitä Pohjoismaiden kanssa keskustellaan tällä hetkellä, kun nähdään kollegoita, niin siellä on taas haastanut, että kuinka pitää porukka rivissä. Niin se on semmoinen, mitä me ei tänne Suomeen haluta sellaista keskustelua, että meillä on niin kuin tavallaan riski siitä, että porukka lähtee, niin sen takia nyt konkreettisia toimenpiteitä täytyy tehdä. Ja ehkä tuohon määräkeskusteluun myöskin sitä, että niin kuin yksi yleisesikuntaupseerikurssilla kysyi multa, Ville, että miksi meillä on aina näin, että meillä on tämä talvisodan draama, että me mennään aina vähemmällä, että tavallaan missä on miehen reservi. Ja siinä mielessä se, että meillä ei niin kuin ole sitä reserviä, vaan me aina mennään niin kuin tavallaan sillä, että mitä on, niin ehkä se on niin kuin se haaste myöskin, jos ajatellaan ulkomaan tehtäviä jatkossa, mennään 2030-luvulle, niin meillä on ehkä 250-300 koko ajan ulkona. Eli tavallaan nyt me tarvitaan sitä reserviä. Ehkä sitä pitää tarkastella myöskin, että voitaisiinko sitä vähän lisätä tai nopeuttaa sitä henkilöstömäärän lisäämistä. Ja jos saa tähän ottaa vielä sen verran kiinni tähän, että kun NATO-tehtävien myötä avautuu todella mielenkiintoisia kansainvälisiä uramahdollisuuksia Suomen puolustushallinnossa ja puolustusvoimissa, niin toivottavasti se kasvattaa sitä rekrytointipotentiaalia, niitä kiinnostuneita nuoria, jotka ajattelevat, että sotilasurahan tarjoaa hyvin laaja-alaisesti sellaista motivoivaa tekemistä sitten, jonka voi kokea omakseen. Eli tässä mielessä niin vaikka on selvää, että näihin NATO-tehtäviin vastaaminen tuo ikään kuin taakkaa puolustusvoimien näkökulmasta, niin se voi myös avata mahdollisuuksia sen kautta, että yhä useampi kiinnostuu näistä tehtävistä. Pitääkö näiden tehtävien, jos ajatellaan nyt
ammattisotilaita niin olla pakollisia vai vapaaehtoisia? No lähtökohtaisesti, kun maailmalle lähdetään, niin olisi tietysti hyvä olla vapaaehtoinen ja motivoitunut. Ja uskon, että suomalaisten keskuudesta sitä löytyy. Ymmärretään, että osana liittokuntaa olemme vahvempia. Silloin Suomen turvallisuus tulee myös parhaiten turvatuksi ja motivaatiota ja motivoituneita henkilöitä varmasti löytyy. Yksi erinomainen keino lisätä ja pitää yllä sitä motivaatiota olisi se, että puolustusvoimissa työskentelevien työaikalaki vihdoin uudistettaisiin. Tosiaan nykyinen työaikalaki on vuodelta 1970, jolloin elettiin Kekkosen ja YYA-Suomen aikaa. Ja puolustusvaliokunta, myös edeltävät, ovat huomauttaneet jatkuvasti, että työaikalaki on uudistettava. Missä se uusi laki viipyy, eikö poliittinen ohjaus ole riittävää? No tosiaan jokainen lainsäädäntö, joka on puoli vuosisataa vanha, niin on varmasti vähintään tarkastelun tarpeessa. Ja kuten hyvin tässä jo tulikin esille, niin eduskunta on monta kertaa puolustusvaliokuntaa näitä asioita käsitellessään painottanut sitä, että uudistamisen tarve on aivan ilmeinen ja voi sanoa, että myöskin välitön, eli asiassa täytyy pystyä etenemään nyt. Ja tässä mielessä niin tulemme tietysti tarkkaan seuraamaan, että puolustushallinnon ja puolustusministeriön puolesta asiat etenevät. No Ville on varmasti sitä mieltä, että se on välitön ja tärkeä. Miten tässä asiassa päästäisiin eteenpäin myös niin, että sitten järjestöjä, jotka henkilöstöä edustavat, niin pääsisivät ääneen ja vaikuttamaan? Mun mielestä on hyvä, että valiokunta on ottanut kantaa tähän näin, että asia pitää viedä eteenpäin myöskin tämän lainsäädännön osalta. Silloin se on niin kuin oikein, että eduskunta katsoo tämän. Ja toisaalta sitten taas tämä turvallisuustilanne on nyt niin akuutti, että me tarvitaan niitä muutoksia. Ja nyt työnantajapuolelta on tullut vähän tämmöistä keskustelua, että voitaisiinko me tehdä muutoksia sopimuksiin. Tätä katsotaan tätä operointia ja palautumista nyt syksyllä. Ja mun mielestä se on hyvä lähtökohta sitten tähän myöskin lainsäädännön kehittämiseen, että tehdään nyt nopeasti asioita. Vaikka tosiaan se oma laki, niin se on yksi sivu. Että se ei ole sen enempää, että ei puhuta mistään isommasta kokonaisuudesta. Mutta nyt jos saadaan tiettyjä juttuja, että saadaan sitä palautumista ja niihin operointiin paremmat ehdot ja muut, niin se on varmasti hyvä juttu. Ja sitten voitaisiin katsoa vähän myöhemmin sitä lainsäädäntöä. Olet Heikki kokoomuksen kansanedustaja. No miksi sitä työaikalakia, sen uudistamista ei lue nyt tässä hallitusohjelmassa? Sitä varmasti kyllä oltaisiin kaivattu. Itse olin tuolla hallitusohjelman neuvotteluissa liikenteen ja rakennetun ympäristön pöydässä ja en siksi päässyt tuolloin käymään niitä keskusteluja, joita on mahdollisesti siellä turvallisuuspöydässä sitten käyty myös tämän teeman ympäriltä. Varmaan tällä vaalikaudella on tehty monia lainsäädäntöuudistuksia, joilla suomalaista työelämää on kehitetty ja nämä uudistukset tähtäävät nimenomaan siihen, että kun aikanaan talouskasvu täällä pohjoisessa Euroopassa lähtee käyntiin, niin Suomessakin työllisyys kohoaa sellaiselle hyvälle pohjoismaiselle tasolle, joka mahdollistaa sitten hyvinvointiyhteiskunnan rahoituspohjaa ja rahoituspohjaa myös sitten näille puolustuksen parantamiseen tähtääville ratkaisuille, mutta tosiaan tätä yksityiskohtaa en osaa sieltä 2 vuoden takaa kommentoida, että miksi tätä kirjausta ei varsinaisesti ole hallitusohjelmasta luettavissa. Noin lähtökohtahan on se, että eduskunta edustaa kaikkia suomalaisia, niin sotilaita kuin kaikkia muita ammattiryhmiä kuin sitten veronmaksajiakin. Ja eduskunta ei halua tietenkään olla työmarkkinakysymyksissä osapuoli. Mutta taas on aivan selvää, että työelämän pelisäännöt, jotka on lainsäädäntöön kirjattu, niin viime kädessä tietysti eduskunta ne säätää. Ja tälläkin vaalikaudella on toki nähty tilanteita, joissa sitten nimenomaan eduskunta on tuota viimekätistä vastuutaan sitten kantanut ja muuttanut suomalaista työelämää siihen suuntaan, mikä mahdollistaa sen kansantalouden tulevan nousun. Joten tässä mielessä turvallisuus on aivan yhtä lailla tärkeää, jos ei tärkeämpääkin, koska se on tietysti se pohja, jonka varaan sitten sitä taloudellista menestystä voidaan rakentaa. No, toivotamme voimia sille poliittiselle ohjaukselle. No tässä valiokunta korostaa myöskin omassa mietinnössään, että henkilöstön käytön periaatteita ja niin kuin tuossa jo aiemmin sanoit, niin palvelussuhteen ehtoja, niiden
ajantasaisuutta on tarkastettava yhteistyössä puolustusministeriön ja sitten henkilöstöjärjestöjen kanssa. Sinne liittoon tulee jatkuvasti viestiä siitä, että nämä ehdot ovat vähän epäselvät. Mitä liitolla on annettavaa tähän työhön? Joo, toi on ihan totta. Just jäsenkysely meidän edunvalvontatavoitteesta tuohon tarkentavaan neuvotteluun, joka alkaa seuraavan vuoden puolella, niin kyllä siellä tuli voimakkaasti tämä sotaharjoitusmeripalvelu, NATO-rauhanajan tavalla, että ihmiset reagoisivat, että nyt pitää toimia. Ja mun mielestä se, mitä me tehdään nyt, niin on, että me otetaan se pöydälle työnantajan kanssa ja katsotaan, mitä me saadaan ratkaisuja. Mun mielestä ehkä se, niin kun, että valiokunta sitten myöskin antaisi semmoista ohjausta, että mihin mennessä niin kun saa sitten nämä asiat ratkaistua. Tämä olisi tämmöinen joku mittarointi selonteossa, niin se voisi olla ihan hyvä. Että tavallaan ei jäädä sitten odottamaan seuraavaa selontekoa, vaan tehtäisiin nyt näitä ratkaisuja. Niin tämä on ehkä se, mitä liitto voi tarjota tähän näin, että mennään yhteiseen pöytään ja ratkaistaan nämä asiat ja sitten kerrotaan politiikalle, että voidaan edetä. Tuleeko kutsua? No en halua aivan konkreettisiin työmarkkina-asioihin tässä ottaa kantaa, mutta vakuutan sen, että kyllä Suomen turvallisuudesta pidetään huolta ja sen ytimessä ovat tietysti meidän osaavat sotilaat, joiden työehdoista, jaksamisesta, motivaatiosta täytyy pitää huolta, koska samalla meidän täytyy pystyä täyttämään se lisähenkilöstötarve. Ja jotta kiinnostuneita alalle hakeutuu, niin täytyyhän sen olla houkutteleva myös työsuhteen näkökulmasta. Ja jos ajatellaan, että tulevana talvena varmasti käydään vakavia keskusteluja sen kaltaisista asioista kuin esimerkiksi sodanajan joukon kasvattamisesta, mikä entisestään alleviivaa vaikkapa tätä rekrytointitarpeessa onnistumisen tärkeyttä, niin kyllä näiden työsuhteen ehtojenkin täytyy olla siinä kunnossa. Ja vaikka tosiaan niin neuvottelut sitten käydään asianmukaisten tahojen toimesta, niin se on selvää, että Suomi on sitoutunut myös liittokunnan jäsenenä tiettyihin suorituskykyihin. Ja näiden osalta, vaikka nyt esimerkiksi hankitaankin niin ilmavoimille jo meneillä olevien hankkeiden kautta merivoimille, kuin nyt sitten uusina päätöksinä myös maavoimille materiaaliset suorituskyvyt, niin kaikkein tärkein on se inhimillinen voimavara, joka siellä on taustalla, että meillä on ne ammattilaiset, jotka hallitsevat ne järjestelmät, pystyvät niiden käytön kouluttamaan sitten sille laajalle reserviläisjoukolle, joka sitten ne Suomen suorituskyvyt viime kädessä muodostaa. Eli kyllä Suomi on onnekkaassa asemassa siinä, että meillä on sotilaita, meillä on reserviläisiä ja me pystymme nyt sitten tässä vaativassa geopoliittisessa ajassa puolustuskykyämme nostamaan ajan vaatimusten mukaiseksi ja se onnistuu vain sillä, että meillä on motivoituneet ihmiset sitä tekemässä. Politiikka ei tosiaan ota työmarkkinakysymyksiin kantaa, mutta sen sijaan tässä valiokunnan mietinnössä on otettu vahvasti kantaa siihen, että valiokunta edellyttää, että se pidetään tietoisena siinä, miten nämä neuvottelut puolustushallinnossa etenevät. No, miten te pidätte huolta siitä, että ne etenevät ja miten te katsotte päältä ja ehkä osallistuttekin siihen, että ne todellakin etenevät? No sen voi luvata, että tätä selonteon mietintöön tehtyä kirjausta niin noudatetaan ja kyllä säännöllisesti puolustushallintoa tästä kuullaan. Ja totta kai kuullaan sitten myös teitä taas sotilaiden ja puolustushallinnon henkilökunnan edustajia. Täällähän tätä keskustelua myös osaltaan käydään ja nämä terveiset, joita tässä on tullut, niin ovat erittäin tärkeitä. No tähänkin tekisi mieli kysyä, että onko tuo lupaus, mutta Ville, onko lupaus se, että järjestöt antavat oman asiantuntemuksensa? Ehdottomasti ja kyllä mä voisin sanoa näin, että kyllä meidän pakko katsoa tätä syksyä jo, jos me katsotaan myöskin Naton operaatiot, joukkorakennetta ja sitten tätä palautumista, niin mä toivoisin, että tänä syksynä saadaan ratkaisuja. Eli kaikki asiantuntemus käyttöön. Tosiaan puoliväliriihessä päätettiin, eduskunta toki sitten viime kädessä sen hyväksyy, niin että puolustukselle annetaan lisää rahaa. No onko Ville pelkona nyt se, että nämä puolustuksen lisämäärärahat tarkoittavatkin sitä, että töitä tulee sinne kentälle lisää?
Töitä tulee varmasti lisää, jos ajatellaan näitä hankintoja, mitä nyt on suunniteltu. Ja hyvä näin, että rahoitus on kunnossa myöskin maanpuolustuksen kehittämiseen. Että varmasti on aika kiire tehdä ja porukka on kovilla, mutta myöskin mitä kysyin ministeriön yhdessä tilaisuudessa, että tuleehan tästä sitten osa henkilöstölle tästä budjetista, mitä on, niin kyllä vastaus oli pienen kaikistelun jälkeen, että kyllä henkilöstö on siinä huomioitu ja mun mielestä se oli aika hyvä lupaus. No varmasti tosiaan siitä lupauksesta halutaan pitää kiinni. Entäs sitten siellä poliittisen ohjauksen puolella, miten sitä voidaan esimerkiksi budjettikeskustelussa nyt huolehtia, että korvamerkitään siihen henkilöstöön myöskin sitä? Aikamoisia miljardeja on luvassa. Kyllä, ja ajattelen tietysti niin, että kaikkein tärkeintä henkilöstön kannalta on se, että kun työkalut ovat kunnossa, niin sitä tärkeää työtä, jota tehdään, on mielekästä tehdä. Ja uskon näin, että tämä koskee paitsi niitä itse asejärjestelmiä, niin myös esimerkiksi tukikohtiamme ja varuskuntiamme ja niin edelleen, että nämä työn tekemisen puitteet ovat hyvät. Ja tästä uskallan kyllä sanoa, kun olen hiljattain nyt tehnyt tällaista sisäisen turvallisuuden selontekoon liittyvän parlamentaarisen seurantaryhmän johtamistyötä, niin esimerkiksi poliisin puolelta, niin siellä missä tilat on saatu viimeisen päälle moderneiksi, sisäilmaongelmia ei ole, toiminnallisuus on mietitty yhdessä henkilöstön kanssa viimeisen päälle, niin työtyytyväisyys on lisääntynyt valtavasti, sairauspoissaolot ovat vähentyneet ja kaiken kaikkiaan se työn vaikuttavuus on lisääntynyt, niin kyllähän rahalla saa ja hevosella pääsee, niin kuin vanha kansa sanoo, että tämän kaltaisia asioita kun laitetaan kuntoon, niin sitten henkilöstön on myös mukava tehdä työtä, mutta totta kai myös tuo suoraan henkilöstöön kohdistuva vaikutus niin tulee tietysti olemaan keskeinen tässä kaiken kaikkiaan, ei vaan nyt lisättyjen määrärahojen, vaan niiden kaiken kaikkiaan Natossa tehtyjen tulevien sitoumusten osalta, jolla sen kovan puolustuksen rahoitus nousee siis 3,5% bruttokansantuotteesta. Se on vuositasollakin miljardeja lisää ja hamaan tulevaisuuteen asti. No sitä rahaa ja hevosia varmastikin tarvitaan, koska 26 maata, Suomi mukaan lukien, on lupautunut osallistuvan Ukrainan turvatakuiden toimeenpanoon. Vielä sisällöistä ei ole päätetty, mutta miten eduskunta ja puolustusvaliokunta pidetään tässä suunnittelussa kartalla? No, kuten jo tuossa liikkeelle lähteessä todettua, niin Suomessa tietysti valtiovalta kuuluu kansalle ja eduskunta tässä mielessä käyttää ylintä valtaa maassa ja olemme tietysti aivan keskiössä siinä, kun näitä suunnitelmia tehdään ja itse asiassa podiahan tietysti kuunnellaan kuka mistäkin ja vähän joustavalla aikataululla, mutta kun nyt tänään tätä nauhoitetaan, niin juuri aiemmin tuossa päivällä valiokunta on kuullut puolustusministeriä siitä, että miten suunnitelmat etenevät ja en ota tässä kantaa siihen, että millä tavalla Suomi on mukana, mutta sen voin vakuuttaa, että Suomi on mukana. Ja ehkä tämä on syytä sitoa tähän laajempaan viitekehykseen siitä, että Suomihan on sodan alusta asti hyvin konkreettisesti ja voimakkaasti Ukrainaa tukenut ja tulemme sitä jatkamaan niin kauan kuin tarve vaatii ja myös sitten olemme osa tätä lännen rintamaa, että siinä vaiheessa kun aseet vaikenevat ja tilanne on saatu sellaiseksi, että Ukrainan ehdoilla voidaan lähteä rauhanpolkua kulkemaan, niin siinäkin tilanteessa olemme Ukrainan tukena. Ja Suomen ja henkilöstön ehdolla tietenkin myös, eli tämä varmasti asettaa myöskin sille henkilöstön ja palvelussuhteiden ehdoille uutta tarkastelua. Joo, onhan tästä joku aika jo puhuttu, että meidän täytyy katsoa joukkorakenteen ehdot ja lähdöt operaatioihin kuntoon ja nyt tulee pikkasen kiire, mutta hyvä kun sanoit Heikki tuossa, että tavallaan nyt se valmistelu on käynnissä, niin nyt toivottavasti myöskin tältä osalta valmistelu laitetaan käyntiin sitten niiden ihmisten osalta, ketkä sitten lähtee, jos laitetaan tukemaan. Ja tässä on niin se ammattisotilaiden näkökulma, mutta myöskin reserviläisten näkökulma, joka on mun mielestä niin hirveän tärkeä, että tavallaan niin saadaan myöskin se rekrytointi ja kaikki muut asiat hoidettua. Mutta hyvä, että valmistellaan asioita. Kyllä, ja se mikä mielestäni tässä on kaikkein tärkeintä on, että
niillä mailla, jotka rauhaa rakastavat ja jotka siksi ovat Ukrainaa tukeneet, niin on selkeä valmius ja suunnitelma siitä, että kun tilanne sen sallii, niin suunnitelmia pystytään panemaan toimeen, mutta kyllä valitettavasti realistisesta on sanoa se, että ollaan vielä todella kaukana tilanteesta, jossa aseet Ukrainassa vaikenevat. Venäjähän ei ole antanut tuumaakaan periksi niistä tavoitteista, jotka se on tälle sotaretkelleen asettanut, vaan päinvastoin Venäjä ja johtajansa Putin on voimaantunut viime aikoina näistä kansainvälisistä yhteyksistä, joissa he ovat päässeet sitten esiintymään ja tätä agendaansa ajamaan. Ja tällainen suorastaan terrori Ukrainan siviiliväestöä kohtaan on vain muuttunut intensiivisemmäksi, ja hyökkäys rintamilla jatkuu, joten valitettavasti ollaan kyllä vielä todella kaukana siitä pisteestä, että aseet vaikenevat. Ja tällä hetkelläkin ehkäpä se keskustelun pääpaino lännessä tulisikin olla siinä, miten Ukrainan asevoimia tuetaan. Ukrainan asevoimat ovat kuitenkin sen oman maansa viimesijainen turvatakuu sitten, ja Suomi voi vain tehdä osansa tukeakseen näitä laajempia turvallisuusjärjestelyjä, että Ukraina pystyy sitten tekemään tyhjäksi ne Venäjän tavoitteet tuossa sodassa. No kerrottakoon, että tätä podia tehdään nyt 5. päivä syyskuuta ja nimenomaan juuri eilen kuultiin näistä turvatakuista. Tilanteet muuttuvat nopeasti. Palataan siihen puolustusselontekoon. Onko se edelleen ajan tasalla? No kyllä puolustusselonteko on erittäin ajan tasalla, että vaikka sinä aikana, kun puolustusselontekokin oli eduskunnassa käsiteltävänä, tehtiin merkittäviä linjauksia, kuten vaikkapa se, että esimerkiksi asejärjestelmien osalta niin jalkaväkimiinat palautetaan takaisin maavoimien asearsenaaliin, niin ne perusteet, jotka puolustusselonteossa linjataan, niin ovat vahvat ja ne ovat Suomessa sellaiset, jotka ovat kantaneet meitä koko valtiollisen itsenäisyyden ajan, ja siinä mielessä niin sille perustalle on hyvä rakentaa sitten näitä aina kulloinkin ajassa tarvittavia toimenpiteitä. Toinen iso asia, joka on saatu nyt käytettyä eteenpäin tässä selontekokäsittelyn aikana, on tietysti tämä reservin yläikärajan nosto. Ja sillähän tullaan todella sitten parantamaan paitsi aktiivisten reserviläisten mahdollisuutta, niin myös sitten jo sotilasuralta eläköityneiden henkilöiden mahdollisuuksia sitten vielä kuitenkin kovissa sodanajan tehtävissä palvella. Ja lisäksi näkisin niin, että tämän lainsäädännön yhteydessä on todella tärkeää, että vapaaehtoisesta maanpuolustustyöstähän kokonaan poistetaan yläikäraja, joka sitten avaa hyviä mahdollisuuksia, kun kuitenkin väestön toimintakyky vuosi vuodelta paranee ja yhä iäkkäämmät henkilöt ovat siinä kunnossa, että pystyvät osaamisensa isänmaan puolustamiseen myös antamaan. Ja tätä rakentamista varmastikin seurataan niin siellä henkilöstöjärjestöissä kuin sitten Suomessa kokonaan kansakin. Ja varmasti myöskin muista turvallisuuteen ja maanpuolustukseen liittyvistä kysymyksistä keskustellaan tässä syksyn mittaan täällä Upseeripodissa. Joten kannattaa pysyä kuulolla. Oikein paljon kiitoksia mielenkiintoisesta keskustelusta Heikki Autto ja Ville Vihta. Kiitos paljon. Kiitos.